Alla cambi. Älä kämpi. Vittu! Eti sieltä mun vittu videoista se kohta! Vittu! Niistä mun striimeistä, jossa mä vittu kämpi! Pistä mulle se aikakoodi! Jos kuka tahansa siellä löytää sellaisen kohdan, missä vittu mä kämpin mun videoissa, mä pistän satana vittu paitoja postissa. Mä pistän mun vittu hiire, mä leikkaan mun vittu ja pistän ne postissa tulemaan.